Mitä laserleikkauksessa tapahtuu? Ennen leikkausta sä tapaat vielä kirurgin, joka tutkii sun silmät ja halutessas antaa sulle rauhoittavan esilääkkeen. Seuraavaksi mennäänkin jo leikkaussaliin, jossa näyttää tältä. Tässä vaiheessa aina tuplatsekkaus, että puhelin on varmasti äänettömällä. Sitten sulle laitetaan tällainen söpö myssy päähän ja putsataan luomet ja iho silmien ympäriltä. Sitten saatkin jo ensimmäiset puuduttavat silmätivat ja niitä laitetaan myöhemmässä vaiheessa lisää. Leikkaus ei siis satu yhtään, koska nämä tipat puuduttaa sun silmät. Sitten aloitellaankin jo valmistelut, tulee tällainen liina peittään toista silmää. Sitten tulee luomien päälle vielä teipit ja luomituki, jotta sä et pysty itse räpyttelemään. Siitäkään ei tarvii siis itse yhtään huolehtia, että mitä jos räpytät kesken kaiken, koska se ei ole mahdollista. Laserointi kestää uusimmalla Visumax 800 laitteella vaan noin 10 sekuntia. Laser luo tällaisia hienoja ilmakuplia sun silmän sisään. Sitten laseroitu kudos eli lentikkeli poistetaan ja homma on valmis. Sitten sama toiselle puolelle. Sitten leikkaus on valmis. Näkö on tässä vaiheessa tosi sumea, mutta kirkastuu kyllä jo muutamissa tunneissa. Lopuksi käydään kotihoito-ohjeet läpi, sit kirurgi vielä tsekkaa sun silmät ennen kuin saat lähteä kotiin lepään. Tervetuloa Eiraan laserleikkaukseen!